No se tuntuu aika pahalta, se oli aika järkyttävä kokemus. Se olisi ollut, sen olisi ollut syytä olla pari hienompi kuin se oli. How could I possibly let this happen? Oli kyllä semmoinen, että ei fair, ei näin. Ja se oli niin noloa, Mä oon katsonut sitä ihan tähän päivään asti, eli reilut 20 vuotta nyt. Tapahtui 4. luokalla. Silloin oli just tämmöinen normaali sanakoe. Mä onnistuin saamaan siitä 0 pistettä. Aivan niinku, ei yhtään bongoa. Ja muistan sen niin hyvin, se oli jotenkin niin kova järkytys itselle. Et se oli semmoinen niinku hetki mun elämässä, jolloin mä mietin, että okei, ei enää ikinä tällaista. Mä kävelin kerran kaupungilla Maria Veitolan ohi ja tuoreena muotoiluyrittäjänä mä ajattelin, että mä menen promoomaan mun firmaa Marialle. Ja mä sitten keskeytin Marian ja hänen ystäviensä illan vietoon iltateen juonnin menemällä kysymään Marialta, että Maria, haluatko pelastaa suomalaisen luovuuden? Puolet Marian seurueesta hämmentyi ja puolet silmin nähden ärsyyntyi. Yhdessä palaverissa mä päätin sitten espoolaisena keventää vähän tunnelmaa, että mollataan vähän Vantaalla. Ja sitten heitän semmoisen huonon pienen Vantaan jokin siinä. Asiakas sanoi vaan, että mä oon itse asiassa Vantaan kunnallisvaltuustossa. No, ne oli iso tilaisuus, mutta mä otin ne semmoisena taakkana ja hirveänä työnä enkä mahdollisuutena niin kuin juhlia jotain. Ja sinne saatiin vain niin kuin, ehkä 20 henkeä paikalle ja juhlapuheet oli kamalia ja juhlatarjoilut oli vähän sellaisia hutastuja. Ja mun ensirakkaus istui mun syliin ja niin se kertoi mulle, että se pitää musta ja mulla ei vaan sydän riittänyt sanoa yhtään mitään. Mä menin ihan täysin kipsiin siitä. Hain 500 000 euroa tuotekehitysrahoitusta mun keksinnölle liitolaudalle. Kun laite todettiin hengen vaaralliseksi, sijoittajat vetäytyi hankkeesta pois. So on Monday I got a very annoyed email from one of our writers' boss wondering why I hadn't given the writer any feedback on material she sent me 9 months ago. Så hoppade jag. Vi hoppade till stångarna, liksom låta ri. Jag missade stången, gjorde en volt och en halv volt och föll. Och jag hade såna prikkaa helt här. Oli ihan ensimmäisiä kuvauskeikkoja, joka mun piti suorittaa yksin. Ja sitten kotiin, kun olin pitkän päivän jälkeen tullut takaisin ja katsomaan sitten materiaalia, niin huomasin, että mulla oli jäänyt mikki pois päältä ihan niin kuin koko päivä. Opinto-ohjaaja kysyi, että minne sä aiot hakea seuraavaksi opiskelemaan. Mä vastasin, että mä haen kauppakorkeakouluun, johon sitten opinto-ohjaaja rupesi nauramaan ja totesi vaan, että mietitään realistisempaa. Oikeastaan tästä sisuntuneena päätin, että tonnehän mä todellakin haen ja pääsin ensimmäisellä sisään. Sen jälkeen on koulu mennyt niin sanotusti vähän paremmin. Ja mä niin totesin, että on vaan parempi uskaltaa kuin jättää niin kokeilematta. Enpäs ole ikinä sen jälkeen tehnyt samaa virhettä. The whole thing wasn't that serious. Mä en oikeastaan oppinut tästä yhtään mitään tästä kokemuksesta, mutta tämän asian kanssa oli pakko elää, että mä nollasin itteni ja vielä mä oon hengissä.